Tää tässä on 500 € uisti. Ja tässä videossa me kalastetaan eri viehetyypeillä, kuten tällä 200 € prototyypillä ja 100 € jerkillä, selvittääkseen millä voi saada isoimman kalan. Aloittain kuitenkin euron uistimella. Ja itse asiassa tän eurouistimen mä tein pensselistä ja mun silmiin se voi yllättävän hyvin. Mutta voiko sillä saada kala, niin nyt otetaan selvää. Fish! Done! Get the net! Yes! Let's go! Ai että. Sieltä 55-senttinen hauki euron uistimelle. Seuraavaksi lähdetään kahtoo, mitä saadaan 50 € uistimella. Ja tän 50 € uistimen hinta koostuu 3 eri asiasta. Eli tosta rapale mustasepäästä, joka on 30 €, ja itse tuo jigi on noin 15 €, ja sit noin koukut tohon päälle on 5 €, eli yhteensä tän tuotteen hinta on noin 50 €. Mut lähdetään kalastaa ja katsotaan millainen hauki me saadaan seuraavaksi näytille. Super big one hunting over there. Terrible cast, but it would be in reach. Yep. Oh, Fish on? oh yep. Nice! I'll get the net. Oh, yo, it's a good one. Yep, easily. Holy moly. No, no, no. No, no, no. Oh, it's a big one. It's a big one. Yeah. Come here. Come here. Yes. Let's go. Holy shit. Yeah. Oi että. Nice. Let's go. Oh, nice. That's cool one. Like 90. Ai että, sieltä 90-senttinen 50 € uistimella. Katsotaan mitä satanen saa aikaa. Tässä meillä on jäljellä olevat uistimet ja mä ajattelin jatkaa kalastusta tällä. Molemmat näistä jerkeistä on Markuksen käsin tekemiä, ja mikä parasta, Tän uintiliike on kyllä niin hyvä, että tällä on kyllä pakko saada joku kala. Ja tää on niin erikoisen näköinen, että täällä kyllä nämä hauet ei varmasti ole nähnyt mitään vastaavaa. Lähdetään vähän tonne eteenpäin ja jatketaan sieltä mistä Jan sai sen isomman hauen ja siitä sitten eteenpäin. Hän tuolla eempänä näkyy hyppivän pikkukaloja tosi paljon ja siinä on joku tommonen kaatunut puu. Ja mä lähden koittaa siitä reunalta, se näyttää kyllä tosi hyvältä. Kun kokeillaan ton puun ympäriltä tuolta, toi näyttää tosi hyvältä alueelta. Jan valitsi noista 100 € uistimista kultaisen versio ja lähti kalastelemaan sillä rannan reunaa pitkin, mennä samalla kohti taukopaikkaa, josta oli aiemmin saatu isompia haukia. This lure is so heavy to cast. Probably like 250 gram. My forearm is already sore and the $500 lure is even heavier. Viimeiseen 3 tuntiin niin ei nyppyä, niin nyt otettiin pieni breikki ja sit lähdetään kokeilemaan soutuveneellä, jos löytyisi tuolta vähän syvempää. Nyt mä uskon, kun me tultiin veneellä, niin meillä on parempi chanssi saada näillä isoilla vieheillä kala, kun päästään heittelemään vähän syvempää vettä. Ja toisekseen, niin täällä ei varmasti ainakaan kukaan muu rannalta kalastanut näitä kohtia, niin ollaan vähän uusilla alueilla. Oh, I already forgot how hard it is to cast it. Now we are in the area where there was Yes! Come on! Okay. Yes! Oh, it's a good one also. Nice. Oh, it's a big one. Yeah. Feels heavy. Oh, yes! Yes! Oh, come on! Oh, it might be bigger. We might have a new leader. Yes! Ai että, sieltä seuraava kala. Ihan jäätävä tärppi oli. Katsotaan, tän pitäisi olla yli 90 senttiä, jos se menisi kärkeen, mutta
ei riitä. 85 senttiä, mutta katsotaan mitä 200 € uistimella saadaan aikaiseksi. Tää uistin ei ehkä näytä 200 € uistimelta, mutta kun mä kerron sulle yhden pienen detaili, niin sä ymmärrät miksi se on niin kallis. Mut ensiksi napataan sille yksi hauki. Ai vitsi, on mukava heittää tämmösiä kevyitä uistimia, mutta se 500 € uistin, se tulee olemaan sillä yhtä tuskaa heittää. Se on meinaa niin painava. Ui. Jäätävä pyörteet tuolla. Right there. I'm a bit afraid to cast it through the weeds here because we only have like 2 prototypes of these. If we lose one, game over, and I need... No, oh, got snagged. I need those. Oh! Yes! Let's go! Best thing which could happen to my prototype, that they attack it without even reeling in. No tää ei ollut ihan 90 senttiä, mutta olipa hullu tärppi. Se oli tuossa veneen vieressä vaan ja se väris siinä, niin se kävi lyömässä siihen kiinni. Mut nyt selvitetään, mitä tapahtuu sen 500 € uistimen kanssa. Ja miksi tää uisti on 200 € arvoinen, niin Jan tossa on suunnitellut tää ihan itse ja sen suunnittelu on mennyt ihan jäätävä määrä rahaa. Ja sit koitetaan kalastaa tällä 500 € uistimella ja tää ei oo vaan 2 kertaa kalliimpi, vaan myös 2 kertaa painavampi. Ja mä voin sanoa, että täällä tulee olemaan työmaa saada kala. Mut katsotaan, millainen peto tähän nappaa. Meillä on näitä onneksi vaan yksi, niin toinen saa aina vähän levähtää, kun toinen kalastaa tällä. Tää on aivan jäätävä mela. Oi herra isä. Mä en tiedä niin miten tätä kannattaisi uittaa. Tää on niinku aivan jäätävä uinti. Tää on niinku joku ydin on just tonne tippuis. Mä en tiedä, onks mä onnellisempi kalastaessa vai tässä tauolla meinaa. Oli semmonen työmaa paiskua. Tää on niin järkyttävä mela, et huhhuh. Mut jos tohon ottaa joku, niin sen on pakko olla aivan jäätävä mölli. Just imagine if we lose that one. We are not gonna lose that one. I'm going swimming for that one. Kuitenkin useampi tunti kului ilman tärpin tärppiä, ja me oltiin ajateltu, että noin kalliilla uistimella tulisi varmasti heti joku kala. The Deft Shira Shiraku kekki on tehty Japanissa käsityönä, ja sen hinta koostuukin laadukkaista osista, tulleista ja ylipäätään vaan siitä, että noin isoja uistimia on tosi kallista tehdä. The lure is around 300 grams. Our rod casting weight up to 190, so it's absolutely not made for it, and we can feel it in our backs and everywhere. It's an absolute pain to fish this lure. Ei hitsi, alkaa ilta tulemaan ja alkaa hämärtämään. Pitäis pikkuhiljaa saada kyllä tuolla joku kala näytille tai me joudutaan kotiin vielä tyhjiin käsiin. Meillä oli tässä vaiheessa vielä melkoinen palapeli ratkottavaksi ja mieleen alkoi hiipiä ajatus, että syököhän hauet edes noin isoja uistimia. Uusi päivä, sama missio. Meillä on 2 tuntia aikaa ennen kuin meidän pitää lähteä pohjoiseen kuvailemaan. Niin toivotaan, että me nyt saatais tälle 500 € uistimelle edes joku kala näytille. I see the big one. Fuck! Oh! Oh, he smacked it without catching the hooks. But it's working. Yes. Maybe it attacks again. Fish! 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 Yeah! Yes! Yeah! This is pure madness. How is this even possible? Siis tää hauki on tää miehen kokoinen, mutta vaikuttaa siltä, että ei se raha aina ratkaise.
Ja tällä kertaa voiton vei toi 50 € uisti. Ja jos sä haluat nähdä vastaavaa sisältöä, niin kannattaa katsoa tää video, mikä tulee tähän esille nyt.